Metsä Board julkaisi tänään heidän Q2-lukunsa ja mulla on tänään haastattelussa tämän tiimoilta yhtiön toimitusjohtaja Esa Kaikkonen. Morjes Esa. Kiitos paljon, joo. Morjens. Aloitetaan ihan perinteisellä kysymyksellä, eli kävisitkö ensi alkuun tiivisti läpi Q2 pääkohdat? Joo, meillä oli hyvät volyymit kummassakin liiketoiminnassa sekä FBB:ssä että meidän, tai tuossa kuluttajaliiketoiminnassa, että sitten tässä container boardissa, eli kummassakin oli volyymit paremmat. Meillä oli liikevaihto 431 miljoonaa ja EBITDA 30 miljoonaa ja saatiin käänne aikaan siinä mielessä, että operatiivinen tulos oli viime vuonna samaan aikaan tosi pahasti pakkasella ja nyt ollaan plussatuloksessa 3 miljoonaa, niin kyllä me voidaan olla siihen. Nämä on tehty aika pitkälle omilla toimenpiteillä, niin ollaan tosi tyytyväisiä, että koko tiimi on tehnyt tosi hyvää duunia. Niin, toi oikeastaan liikevoittohan kääntyi ensimmäistä kertaa voitolliseksi sitten Q125 jälkeen. Näin on. Kyllä. Hei, pysytään Q2-luvuissa sen verran vielä, että miten taivekartonki-segmentissä näette pohjakysynnän kehittyvän? Tiedetään, että niin on tulossa esimerkiksi Husumin tuotantolaitoksen seisokki, niin vaikuttaako tämä niin ennakoivasti kysyntätilanteeseen tai miten niin vaikka hintojen kehitys vaikuttaa tähän tämänhetkiseen kysyntänäkymään? No ehkä kommentoin sillä tavalla, että totta kai me silloin kun me pidettiin kesäseisokki Husumissa, niin silloin tietysti tilauksia tulee pikkasen enemmän myöskin etukäteen, että näin se menee, mutta samalla sitten niin kuin meillä on varastoja, jotka siellä puskuroi myöskin, eli kyllä se pohjakysyntä oli myöskin parempaa meille. Meidän tilauskannat Suomessakin oli paremmat taivekartongille ja sekä sitten tuolle Kraftlinerille ihan samalla tavalla, kummallekin oli paremmat tilauskirjat ja paremmat niin kuin tavallaan myyntivolyymit. Eli kyllä siellä pohjakysynnässäkin on semmoisia positiivisia, heikkoja positiivisia signaaleja sanotaan tällä tavalla ja se on se tilanne nyt. Ja sitten kun eteenpäin mennään, niin meillä on tosiaan kunnossapitoseisokit erityisesti niin kuin sellutehtailla ja sitten tämä kesäseisokki siellä Husumissa, niin vaikuttaa tietysti Q3 tulokseen, niin kuin me ollaan kaidattukin. Orastavia merkkejä paremmasta siis. Mennään sitten kilpailutilanteeseen markkinalla. Tuolla Euroopassa ainakin yksi toimija on mennyt konkurssiin ja toisenkin kohdalla omistus on vaihtumassa taloudellisten vaikeuksien takia. Niin pystytkö yhtään kommentoimaan, että onko nämä yhtiöt Metsä Boardin kilpailijoita ja oletteko nähneet eri toimijoiden talousvaikeuksien vaikuttavan teidän niin kuin markkinoiden dynamiikkaan jollain tapaa? Joo, kyllähän niillä on aina tämmöisillä toimenpiteillä tai tämmöisillä tapahtumilla niin on ja vaikutus ja nämä kummatkin toimijat, ei tarvitse nimiä mainita tässä näin, mutta valitettavasti on siinä tilanteessa, että rahat on tullut loppuun ja on sitten jouduttu tekemään erilaisia juttuja ja toinen tosiaan niistä konkurssissa ja se tietenkin vaikuttaa sitten siihen kokonaiseen kysyntä-tarjonta-tasapainoon ja sitä tarjontaa kun on vähemmän, niin se sitten balanssoi sitä tilannetta ja mehän ollaan tietysti silloin, kun me viime vuonnakin lähdettiin tähän meidän, niin kuin ensin lähdettiin kaupallisella strategialla liikkeelle ennen kuin sitten maaliskuussa tällä meidän nykyisellä strategialla sitten kunnolla, mutta kaupallisella strategialla lähdettiin siitä, että me lähdetään Husumissa parantamaan meidän Euroopan tilannetta, eli Husumia lähdetään tarkoitoimaan sinne Euroopan markkinoille ja ostettiin sitten alkuvuodesta myöskin tämä arkituslaitos, jolla pystytään olla relevantimpia asiakkaille ja meille on tärkeää, että me niin kuin palvelukyky paranee Euroopassa ja meidän laatu pysyy kohdallaan ja me ollaan tosi lähellä asiakasta, että me kuunnellaan mitä ne asiakkaat haluaa ja tämä on nyt sitten meille satanut laariin sillä tavalla, että meidän markkinaosuus Euroopassa on kohentunut myöskin näiden johdosta. Pysytään vielä Euroopassa. Miten näette kiinalaisten toimijoiden tulemisen Euroopan markkinalle vaikuttaneen niin kuin kilpailutilanteeseen? No me ei sillä tavalla, meillä on premium-segmentti siinä mielessä, että me ollaan siellä korkeimmissa niin kuin brändi tuotteissa ja sitä kautta niille, joille tämmöiset kestävä kehitys, laatu ja saatavuus ja se palvelukyky, että se tavara on just silloin ja siinä laadussa, kun se pitää olla siellä asiakkaalla, niin ovat tärkeitä. Niin me ollaan sellaisten asiakkaiden kanssa tekemisessä, jolloin sitten niin kuin me ei olla sillä samalla markkinalla kuin aasialaiset. Ja aasialaisten volyymit on ollut suurin piirtein samalla tasolla kuin viime vuonna. Kun mä katson statistiikkaa, niin on ollut suurin piirtein samalla tasolla ja se ehkä on semmoinen totta kai seurattava asia ja me katsotaan sitä tarkasti, mutta kyllä mä näen semmoisia enemmän positiivisia signaaleja sieltä, että ne bränditalot, jotka oikeasti niin kuin katsoo
näitä kysymyksiä, kuten laatua ja kestävää kehitystä ja tämmöisiä, niin he tekevät tätä konversiota koko aika kuitenkin sieltä muista vähemmän kestävimmistä pakkausjutuista tänne kartongin suuntaan, ja se tietysti meille on positiivista, ja nyt tulee vielä pakkaus- ja pakkausjätedirektiivi, joka sitten vielä toivottavasti kiihdyttää tätä kun saadaan tämmöinen standardi aikaan Euroopassa pakkaamiselle. Eli vihreä siirtymä tietotapaan myös niin kuin antaa suuntaviivoja sille kysynnällekin. No kyllä se näin on, ja se on oikeastaan sellainen mielenkiintoinen juttu, että siihen voisi kommentoida, että ehkä kysymys ei ole, vaikka me tuossa regulaation niin kuin mainitsinkin, niin enemmän kyse on kuitenkin siitä, että meidän niin kuin tutkimukset osoittaa, että niin kuin nuorista kuluttajista erityisesti todella iso osa haluaa muovin sijaan kartonkin pakkauksia. Ja se luku yleisesti ottaen kuluttajien joukossa on, että yli 80% kuluttajista, jos on tämmöinen tilanne, että valitaan joko tämmöisen niin kuin fossiilisen tai ei-uusiutuvan materiaalin ja kartongin välillä, niin ne mieluummin valitsee tuotteen, joka on pakattu kartonkiin. Se on meille hyvä viesti, että me ei välttämättä tässä se regulaatiota tarvita, mutta se on hyvä, että luodaan sitten tämmöisiä niin kuin standardeja, jotka sitten niin kuin regulaatiolla sitten vahvistaa sitä meidän trendiä. Näinpä. Hei, mennään sitten Yhdysvaltojen lainerimarkkinalle. Siellä on jonkin verran kapasiteettia nyt lähtenyt markkinalta pois. Sitten kun tiedetään, että Yhdysvaltojen suuntaan on tullit olemassa, niin miten te näette tämän yhtälön, että voitaisiinko Husumilta tai Kemiltä viedä laineria sitten näistä tulleista huolimatta Yhdysvaltoihin? Kyllä me viedään sitä tälläkin hetkellä, ja ihan oikeastaan ne on ollut aika neutraaleja ne tullit meidän niin kuin volyymeille kokonaisuutena, ja erityisesti Kemi on meille se, mistä me viedään niin kuin päällystettyä valkoista laineria sinne Pohjois-Amerikan markkinoille, ja se on meille ollut pitkäaikaisen juttu. Meillä on tosi vakaat niin kuin avainasiakkuudet siellä, ja ne volyymit ei paljon tästä ole hätkähtynyt. Me etsitään vielä niitä mahdollisuuksia kasvaa sitten lisää ja saada lisää vielä markkinaosuutta sitten paikallisilta laineritoimittajilta, ja uskon, että se onnistuu nyt uuden johdonkin avustuksella. Haluatko pikaisesti kommentoida, millaisia uusia kasvumahdollisuuksia siellä voisi kenties olla? No ihan lyhyesti, jos ajattelee, niin tämä meidän niin kuin materiaali tämmöisessä jälleen niin kuin kauppojen hyllyssä, siellä niin kuin tämmöinen Club Store-konsepti kehittyy aika nopeasti siellä tällä hetkellä, ja niissä Club Store-konsepteissa se niin kuin pakkaus, se kuluttajapakkaus on semmoisessa valmiissa pallettipakkauksessa, ja se meidän laineri, kun on siinä pinnassa, niin se toimii erinomaisena hyvänä niin kuin brändin tämmöisenä markkinointipintana. Ja kun se on hyvän näköinen se brändi painettuna siinä pakkauksen pinnassa, niin se on semmoinen hyvä lisä tähän näin. Ja tämä konsepti niin on kyllä kasvamassa tosi nopeasti siellä, ja tämä muuttaa sitä pakkaamisen maailmaa, ja silloin nämä ulkopakkauskartongit on se keskeinen osa sitä pakkausinfrastruktuuria, ja meidän niin kuin päällipinta, kun se on siinä sen parhaimman näköinen, on itse käynyt siellä asiakkuuksissa, niin on kyllä tosi ylpeä sit meidän tuotteista siellä, että hyvä markkinointipinta brändeille. Aivan varmasti. Hei, mennään sitten vielä sellumarkkinan puolelle. Siellä hintojen nousu on hyytynyt tuossa Q2 lopussa, niin haluatko avata, että mikä on teidän näkökulmasta sellumarkkinan tilannekuva tällä hetkellä? No sellumarkkinan tilannekuva on sellainen, että nythän on ollut aika paljon, en lähde hirveästi sitä lyhytkuitumarkkinaa kommentoimaan, kun me ei niin kuin konserninakaan olla siellä lyhytkuitumarkkinalla, mutta pitkäkuitumarkkinasta voi sanoa tällä tavalla, että se on ollut kyllä vaikea se markkina, ja siellä on ollut, me ollaan nähty puuhinnasta, että Kiinan kysynnästä johtuen niin aika paljon kapasiteetin niin kuin tilapäisiä alasajoja ja jopa sitten sulkemisia. Ja se tilannekuva nyt tässä ei ole vielä paljon muuttunut. Et nyt kun on tehty näitä erilaisia kapasiteetin niin kuin alasajoja, väliaikaisia tai pysyviä, niin se tietysti omalta osaltaan tasapainottaa sitä kysyntä-tarjontanäkymää, ja sitä kysyntää vähenee jatkuvasti sieltä tällä hetkellä. Ja katsotaan nyt sitten, että mihin se sitten tässä kakkospuolikkaalla johtaa, että rupeisiko siellä sitten markkinoilla näkemään valoa, mutta se on turhan ennenaikaista tässä lähteä spekuloimaan sitä. Jäädään seuraamaan sitä. Hei, ihan loppuun vielä tuosta teidän 200 miljoonan euron säästö- ja tehostusohjelmasta, niin haluatko avata, että mikä sen ohjelman status on sekä kulusäästöjen että kaupallisen puolen toimien osalta, ja
toisaalta millaista tulostukea odotatte loppuvuodelle sieltä tulevan? No nythän me ollaan siitä niin kuin toimitettu 135 miljoonaa run rateina, actioneina, jotka sitten pikkuhiljaa tulee meidän tulokseen näkyviin ja tuloksessa on 45 miljoonaa näkyvissä, että me ollaan ihan sillä niin kuin suunnitellulla uralla, eikä ole mitään syytä epäillä, etteikö me sitä saataisiin kasaan sitä 200 miljoonaa. Meidän kustannusbaasissa on kuitenkin 1,7 miljardia ja saman kokoinen on suurin piirtein valitettavasti tässä top line, että kummassakin sekä siellä myyntipuolessa kaupallisilla toimenpiteillä että sitten siellä kustannuspuolella on vielä paljon tekemistä. Me löydetään ne kyllä ne tulosparannuskohteet. Hyvä. Hei, kiitos paljon Esa haastattelusta ja tsemppiä teille loppuvuoteen. Kiitos paljon samoin sulle.